Ilkka Alaruutu, miten ilta on sujunut? No kyllä nyt on tosi hyvä fiilis, koska tunnelma on ollut tosi mahtavaa ja paljon on tullut asiakkailta positiivista palautetta näistä tuotteista ja myöskin siitä tavasta, millä me ollaan nyt haluttu tästä kertoa. Niin erittäin moni on käynyt tässä minunkin seinälläni sanomassa, että tosi hauska ilta, yllätyskutsu ja hyvännäköisiä vaatteita. Joo, tähän me halutaan panostaa, nimenomaan näihin hyvännäköisiin vaatteisiin. Moti kuuluu kaikille, vaikka ajat on vaikeat ja välillä tämä suomalainen yhteiskunnan tilanne ja muu masentaa, niin on kiva, että voi piristää elämäänsä ja ostaa trendikästä, muodikasta vaatetta ilman, että se maksaa kamalasti. Ja tätä me halutaan nyt Prismassa tarjota. No minkälainen on oma tyylisi? No tällä hetkellä päällä on pelkkää cotton field. No pikkutakki ei ole, mutta muut on. Mä oon semmonen, että verkkareissa vapaalla ja puvussa töissä, että nämä on ne kaksi vaihtoehtoa normaalisti. Tämä verkkarit, aika moni sanoo, että verkkareissa vapaalla, onko se semmoinen suomalainen kansallisasu? No se on varmaan yksi niistä ja yksi semmoinen, mitä me ollaan tähänkin tuotu, niin on siis starter-merkki, jota itse käytän verkkareina sitten, että sekin voi olla jotakin makeita, jotain pientä makeita siihen mukaan. Tästä on hyvä jatkaa, eikö vain? Erittäin onnistunut ilta. No joo, kyllä me tuodaan lisää jotain uutta jännittävää vielä meidän valikoimiin ja tarina jatkuu ja uskoisin, että Prisman bileistä pikkuhiljaa tulee legendoja ja legendathan tarvii sitä, että jatkookin on, että katsotaan mitä me keksitään. Kiitos. Kiitos. Kiitos.